Morjes taas ja tervetuloa pitkästä aikaa. Mitä mä höpisen? Pitkästä aikaa. Enhän mä tiedä missä järjestyksessä mä näitä videoita julkaisuin. Muutetaan hiukan. Tervetuloa tällä kertaa luontopolkuvideon pariin. Mä oon Kannuksessa ja paikan nimi tai reitin nimi on semmonen kuin Partiojylhän luontopolku. Täältä pitäisi löytyä noin 3,5-4 kilometriä pitkä rengasreitti, minkä minä oletin, että se menisi Jylhäjärven ympäri siihen asti, kunnes näin tuolla olevan taulun. Joten käännetään tässä vaiheessa kamera ympäri ja samalla kun kamera kääntyy, niin kerrotaan, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen. Mut siis, täältä löytyy tällainen taulu. Ja muuten harvinaista semmonen, kerrotaan se välissä. Ton tien, ei voi sanoa päässä, mutta sieltä kun se kääntyy isolta tieltä tonne, tää tie tänne päin, sinne on 5 kilsaa. Siellä oli jo siisti hieno kyltti, Partiojylhän luontopolku. Kannukselle hieno peukku. Mut joo, mä luulin, että tää menisi Jylhäjärven ympäri. Nimestä päättelin. Mutta tää meneekin Heinäjärven ympäri. Heinäjärvi on erittäin soinen ja soistunut. Ja meidänhän pitää kiertää tuota punaista merkkiä. Vaaleanpunaiset merkit on sitten maastopyörille. Ja tosta me jatketaan puomin ohi. Ei kiipeillä kankeana jätkänä yli, vaan mennään täältä ohi. Siis tämä koskee autoja, tämä ei koske kävelijöitä. Mut joo, alkupätkä on tätä tietä. Mennään me sitä pitkin, tai minä, ette te, koska mä päästän teidät siitä vaivasta ja otan teidät sitten mukaan tälle videolle taas siinä vaiheessa, kun ollaan itse polulla. Tarvinnutkaan kävellä polkua ihan, tai tietä ihan tonne perille asti, vaan siitähän se alkaa. Ja mä pahoittelen tässä vaiheessa, jos äänenlaatu on jotain surkeeta. Nimittäin täällä on todella kova myrsky. Tossa kattelin ennen kuin autolta läksin, niin lähimmän sääaseman tietoja, niin näytti, että oli tuulta jopa 14 metriä sekunnissa. Hetken mietin, että mahtaako olla puiden kaatumisvaaraa, että lähdenkö vai enkö lähde. Mutta mä ajattelin, että no totta kai kun mä oon tänne ajanut, niin tietysti minä lähden. Ja ei tänne metsän keskelle ainakaan ihan koko ajan toi tuuli viuhos sillä lailla, että varmaan ihan pientä piipitystä kuulette mun äänestäkin, eikä pelkkää tuulen kohinaa. Kun ei mulla, taas me en sano edelleenkään, kun ette välttämättä ole nähnyt niitä videoita, missä on maininnut tossa, hukkasin noi tuulisuojat mikistä, enkä ole vielä hommannut uusia. Niin, pitäisi hommata, mutta en tiedä hommaanko, jos vaihdan kameraa, niin siinä sitten tulee mukana. Mut joo, nyt näytetään pääsevän tämän erittäin soiseksi muuttuneen järven rantaan tai reunalle. Täältä on heti pitkospuuta tiedossa. Ja vettä on. Mä varmuuden vuoksi kun tiesin tai luin tuosta kyltiltä, että tää on soista aluetta, niin varmuuden vuoksi vaihdoin sitten siinä vaiheessa pitkävartisemmat vedenpitävät kengät ja onneksi vaihdoin, koska tossa oli jo märkää. Ja tossa varoiteltiin, että kannattaa pysyä tällä reitillä, että täällä on upottavia paikkoja. No pysytään. Ja tänne näkyy
hienosti myös tuulimyllyjä. Niin, ja nyt tuulikin taas. Jaha. Tonne näytti nuoli, mutta mä en käynyt ympäri ihan vaan katsoakseni, että P-paikka. Tullaankohan me tuolta takas, kun siihen mistä tää lähti sit tieltä, niin siihen tuli kyllä metsän toiselta puolelta polku, mutta olikohan se sit sitä reittiä. Joo, en tiedä. Toivotaan, että kuulette jotakin, kun humisee pumisee. Noi on kyllä noi tuulimyllyt. Puhutaan nyt niistä välillä tässä kesken luontopolun. Et siinä missä mäkin asun Lappeenrannassa, niin siellähän on Kutostien varressa tuulimyllyjä. Noista ei kyllä voi sanoa koskaan, että minkä verran tuulee. Kun niitä sitä virranottotehoa ja sitä kautta pyörimisnopeutta säädetään sitten. Varmaan sanat oli vääriä, älkää sähköala ihmiset tuomitko. Niin säädetään sitten niin sanotusti välitystä tuulen voimakkuuden mukaan. Et jos olisi sellainen kevyesti pyörivänä Heinäjärvi. Siinä puhutaan infoa Heinäjärvestä. Kevyesti pyörivänä, niin sehän menisi tämmöisellä tulella sillasta vauhtia, että lavaa tirtoisi. Vaikka ei tää nyt tähän taas tunnu niin kauheasti tää tuuli. Hienosti aaltoilee tuo heinikko tossa. Toivottavasti tarttuu myös kameraan. Joo, EU-rahaa näyttää kylteistä päätellen ollut saanut tämä kohde. Vois käyttää sitä vähän lisää ja saada vähän lisää nämä pitkospuut. Välillä ritisee ja meinaa pettää tämmöisen vajaa 100 kilosen alla. Mutta toistaiseksi on kestänyt. Mutta on sillä, että vähän saa katsoa mihin kohtaan astuu, ettei käy göbelösti ja meneekin jalka läpi pitkoksesta. On se hienon näköinen. Tää me kierretään jotenkin tuolta sitten ympäri ja saa nähdä tullaanko tosiaan tuohon pitkoksille vielä takaisin. Mulla joku asia äsken kävi mielessä, minkä meinasin kertoa, mutta en muista. Mutta sanotaan nyt ainakin se, että nyt on kohta syyskuun puoliväli 2024. Kuten näette, aurinkoista hienoa keliä. Auton mittari näytti tuossa parkkipaikalla tasan 25. Ei huono. Äijä vetää täällä teepaidassa ja shortseissa ja soijaa pukkaa tasaisella maalla. Vois täällä Suomen oloissa ja näillä korkeuksilla, varsinkin kun ollaan täällä 150 kilsaa Oulusta alaspäin, niin täällä voisi olla vaikka Räntämaassa tai sataa lunta käytännössä. Niin näillä ollaan hellerajalla liikenteessä. Saattaa jopa olla, että on helteen puolella. Mut joo, nyt hei, palataan luontopolkuasiaan. Polku tuli välillä tuolta järvenrannasta tänne ylemmäs. Tää on tehty pitkosta vähän ylittämään kivikkoa. Olisi tossa kieltämättä hiukan hankala kulkea. Ja tää on nyt vissiin sitten myös maastopyöräreittiä. Mä tulkitsen ton lätkän mun punaiseksi merkiksi. Ja sitten täällä kun on punainen täplä ja oranssi tommonen viiva tai puun ympäri maalattu, niin sanoisin, että se on se maastopyöräreitin merkki sitten se. On kyllä siis jo nyt aika vaihtelevaa se. Alku oli semmoista, kun oli näit jo. Sitten tultiin tohon Soisen järven pitkospuille. Nyt mennään tämmöisessä erittäin rehevän aluskasvillisuuden mäntymetsikössä. Ja näyttää aivan mäntymetsäpohjalta. Kyllä taas kerran polkutallaajan silmä ja sielu lepää. Ja nyt mennään sitten taas pitkoksia pitkin pieni pätkä suon yli. Onhan tästä suomaista kasvillisuutta toki jo ennenkin sitä. Ja siellä taas yksi vispilä tekee
sähkö. Tulee sanottua noita vispilöitä, kun työnantajani sanoo, että mä ajelen sähkövatkaimella, kun mulla on se sähköauto kulkimena. No onhan se semmonen vatkain, mutta kyllä se kehoa siirtää paikassa toiseen hyvin näppärästi. Mut joo, se autoasiasta, niitä videoita erikseen. Tosta nähdään tonne suolle nyt käytännössä koko pituudelta. Tai no, sen nimihän on järvi, vaikkei siellä ole kuin ihan pieni läikkä keskellä vettä näkyvissä. Mut järveksi sanotaan. Jaha, ja sitten täällä tulee tuo laavupaikka, mikä näkyy siellä kartassakin lähtöpaikalla. Mullakin oli tossa makkaraa mukana, tai on. Ja mulla on retkikeitinkin mukana ja paistinpannu. Mutta tän tuulen takia ajattelin, että en viitsi edes siihen rangiaan tehdä tulta täällä olosuhteissa nyt, kun on tämä tuuli ja on kuivaa paikoin, niin ei sitä kehtaa ottaa sitä riskiä, että sattuu jotain. Kun tuohon ei vois kuvitellakaan laittavansa nyt tulia. Ja hän on sitten Heinäjärven laavu. Partioylhän Partioylhän portti 2,3 kilsaa. Mikäköhän se on? Ja Partiojylhä 1,8 kilsaa. Ja ikikuusikko. Nythän me sitten nähdään se on ilmeisesti tonne tämä meidän meno. Täällä on ilmeisesti ihan pikkusen kaatunut puuta reitille. Kurkataan, onko tuolla? Onhan tuolla ojassa ihan vettä. Mutta noi ei ole nyt kaatunut, vaikka myrsky, niin kuin ei tämäkään. Koska näistähän nyt näkee, että nämä on ollut pitempään jo nurin. Tossa on käsittääkseni toi tarkoittaa noita polkupyöräilijöiden reittejä Tuomeenkin. Mutta onko täällä sitten punaista vai oranssia? Kyllä täällä punaista on. No niin. Tuleekohan nyt tästä tämmönen yhdellä otolla kuvattu luontopolkuvideo? Periaatteessa vois vaikka tulla, kun ei ole niin kovin pitkä, niin tää voisi olla, että tän sais kuvattua yhdellä otolla. Niin pääset sinäkin, tai mun katsojani, pääsette tekin kerrankin kulkemaan koko polun. Toki siitä alustahan mä jätin jo pikkusen pois, mutta se oli sitä tietä. Että se ei ollut polkua. Mutta nyt mennään polulla. Ja katsotaan. Mä saatan kuvata tän yhtenä ottona teille nytten. Toi on taas ainakin oranssi. Ja toi on punainen. Molemmat on tässä. Tai molemmat kulkee tästä. Ei tässä mitään oo sinänsä. Mut joo, täällä on jonkin verran mennyt jossain vaiheessa puuta nuri. Toi koivu ei oo mennyt nuri, mutta se on hienosti kaarella. Hienosti kaarella siinä tänne näin. Sitten näitä infotauluja on. Naavametsästä on nyt siinä taulua. Välillä pitkosta ja komia juurakko kanto siinä kylellä. Tyylikkään näköinen. Aits. Vois kattoo eteensä kun kävelee. Kattelin tonne kaunista ojaa ja kalautin pääni oksaan kun käveli oksan ali. No, kyllä tää kupoli on iskuja saanut ennenkin. Kestää se vielä tuonkin. Ja toi kovin kovasti onneksi kalahtanut. Niin.
Täällä on vähän väliä jotain pientä ojan ylitystä ja suon ylitystä pitkospuita pitkin ja niin päin pois. Ja nyt kun mä puhuin sitä mahdollista yhden oton kuvaamista, niin hoksasinpa juuri sitten, että jätin tuon varavirta lähteen autoon, että toivottavasti mulla riittää kamerassa potku kuvata tämä yhtä mittaa. Jos rupeaa näyttää heikolta, niin laitellaan sitten välillä kiinni ja kuvataan sitten lopussa taas lisää tai kun tulee jotain kivaa katseltavaa. Kyllä siinä vaan vettä menee siinäkin ojassa. Joo, en tiedä tuossa kylteissä kun oliko se nyt mikä se oli, portti, mikähän nyt oli, mutta reilu 2 kilometriä, niin joko se on tää rengasreitin ihan lopussa, tai sitten tää ei mene sille tää reitti, koska tämähän ei ole niin pitkä, että tämä palaisi siihen. Jaha, tästä menee maastopyöräreitti ylitte ja meidän reitti jatkuu tänne. Talousmetsä. No niin. Joo, tää olisi oikeastaan ihan kiva idea kuvata tää polku yhdellä otolla. Niin sit vois katsoakin todeta, että onpahan kiertänyt koko polun. Tietysti ikävää nyt sit, jos toi tuuli aiheuttaa sen, että äänenlaadusta tulee huono. Niin se on sitten vähän ikävä juttu, mutta toivottavasti näin ei käy. Ainakaan koko ajan ei olisi häiriöksi. Aika kaukaa tää paikoin taitaa kiertää ton Soisen järven. Tai sitten täällä metsässä menee helposti suuntavaisto sekaisin, kun tää polku kääntyy koko ajan johonkin suuntaan. Mut jotenkin musta tuntuu, että nyt mä oon aika kaukana jo siitä rannasta. Ja kyllähän tuonne vasemmalle kun katsoo, niin näkeekin, että tää on huomattavasti ylempänä tää kohta. Ja on muuten vähän kivikkoista kulkea. Onneksi mä vaihdoin nää ihan vaelluskengät jalkaan. Nää on paljon mukavammat täällä, kun olisi ollut semmoset lenkkarit. Ne olisi kuitenkin olleet huomattavasti liukkaammat ja sitten nämä epätasaisuudet olisi tuntunut jalkapohjiin ihan eri lailla. Ja kyllä näissä on niin kuin aivan uskomaton pito edelleenkin näissä kengissä, vaikka ovat jo aika paljon tallatut. Nää kyllä pitää niin märällä kivellä kuin kuivalla kivellä kuin kangasmetsässäkin hienosti. Mutta tää ei oo kyllä ainakaan semmonen, vois sanoa, että vaikka on tasasta, ettei oo mitään nousuja, niin tämä ei oo kyllä helppokulkuinen polku. Tää on kyllä kaikkea muuta. Toki nytkin pitää vähän kumarella oksia ja muuta, mutta nyt tultiin taas pitkoksille. Avainbiotooppi, jaha. Sellaista sanaa, mitä en ole kuullut ennen. No niin, tää laskeekin tonne enemmän minusta päin oikealle päin. Oho, siitä katkesi jala-alta just yksi puu. Ja niin kuin näette, niin nämä pitkokset ei todellakaan ole missään kunnossa ihan koko ajan. Tässä, nyt kun yritän kuvata kaiken, tässä saa mennä nimittäin varovasti tällä kohtaa, ettei ukko on nuri. Jaha, se kirisahti jollain alla. Ei mennyt poikki. Niin kuin se yksi meni, sori vaan polun rakentajat, mutta katkasi yhden teidän pitkospuulankun.
Nyt otan kyllä tosta koivustakin, nää on ihan vinossa ja ihan poikki. Nyt on vähän ehjemmän näköistä kohtaa. Nyt ei meikäläinen paljon kattele sivuille tällä hetkellä. Kyllä nyt saa katsoa niin tarkkaan jalkoihin, ettei mitään järkeä. Ehkä yhdet huonokuntoisimmat pitkokset. Muistan kyllä yhden paikan, missä oli vielä huonommat. Tai en tiedä, oliko ne huonommat, ne oli uponnut suohon. Se oli 20 senttiä paikoin vettä pitkosten päällä. Pieni puro. Ja valtava koski. Jaha. No niin, ne pitkokset on siellä selätetty niin sanotusti. Mitäs muinaistouhua vai mitä täällä on? Tervahauta. Ollut jonkun tutkijan mukaan varmaan niin tuossa, ja voihan se hyvinkin olla, että niin on. Niitä ei toki, kun luonto valtaa ja tuhoaa, niin niitähän ei toki kovin helpolla ainakaan tämmönen harjaantumaton tunnista tervahaudaiksi enää tässä vaiheessa, kun nehän nyt ei ole toki ihan uusia. No niin. Ai, Hyttynenkö se minua puri, ja mä huitasin näin sit samalla mikrofonia, että nyt varmasti kuuluu omituisia ääniä taustalta. Ollaankohan me niinku sen järven toisella reunalla jo vai vieläkö tää on siellä päässä, kun vaikea arvioida mihin suuntaan sitä nokka tällä hetkellä näyttää. Kun ei tullut tyhmänä ihmisenä, tai enhän minä nyt itteni tyhmäksi haukun, mutta ajattelemattomana ihmisenä ei tullut katsottua siinä alussa, että missä suunnalla se aurinko oli. Että olisi tietoinen mihin suuntaan saakutti. Mitä nää on? Ventomuurahaisia ne on, eikä mitään itikoita. Niin ei tullut katsottua, että missä suunnassa se aurinko oli. Jos se oli polun alussa selän takana, niin tietäisi, että tullaan nyt niinku samaan suuntaan pois ja näin edespäin. Kun nyt se on tuolla oikealla edessä. Mut joo, oli niin tai näin, niin tässä sitä polulla kuitenkin tallataan. Ja ei tää ihan kivetöntä ole vieläkään tää polku. Siinä jonkin aikaa näytikin sormella polun pintaan siinä vaiheessa, niin oli semmoista tasasta havunneulasten peittämää havumetsäpohja tyyppistä se polku ja ei ollut kiviä. Sitä ennen oli ne pidemmät pitkospuut. Nyt sitten sen jälkeen on ollutkin hyvin tällaista kivikkoista tää taival. Enkä tarkoita sillä, että se olisi ollut vaikeeta, vaan kivien peittämää. Mutta eihän se meitä häiritse. Joo, tuossa alussa kehuin, että miten hyvät opasteet oli siellä jo isolla tiellä. 5 kilsaa ennen parkkipaikkaa. Parkkipaikka oli hyvin merkattu. Infotaulu oli hyvä. Täällä metsässä on hyvin merkintöjä. Mutta jäljistä päätellen tää on aika pienellä käytöllä. Lienee, uskoisin, että johtuu siitä, että tässä ihan lähialueella kun ei oo juuri mitään. Kannuksen keskusta taitaa olla 10 kilometriä ja sehän ei ole iso paikka. Ja ennen Kannusta ei sit taas ole näitä kannuksia tämän välissä ei oo käytännössä mitään taajamia. Muutama maatalo siellä täällä. Ja sitten taas muut paikkakunnat ympärilläkin on aika pieniä ja suht kaukana. Ja sitten kun täällä ei ole muuta semmoista meille tämän tyyppisiä
reittejä kulkeville, niin muuta täällä alueella. Muuta kuin tämä polku ja eräs nähtävyys, mistä mä en tiedä onko mä jo julkaissut videon, mutta sekin on 30 kilsan päässä. Ja nyt polku jatkuu näin tänne. Se voi olla syy, miksi täällä käy aika vähän ihmisiä. Ja vaikka tää hieno polku on, niin tää ei ehkä ole kuitenkaan sellainen, että tämä yksinään riittäisi siihen, että ihmiset tulee tänne vartavasten kävelemään. Muuta kuin minä ja te nyt sitten mun välityksellä. Joo, mäkin tosissaan tulin sen takia. Tännehän on mulla kotomatkaa 500 kilometriä, mutta mä majailen nyt tällä hetkellä tuossa Kalajoen Hiekkasärkillä. Ja enhän mä nyt siellä mökissä viihdy. Mun pitää joka päivä päästä käymään jossakin luonnossa tai nähtävyydellä tai muinaisjäännöksellä tai jollakin vastaavalla. Niin nyt mäkin on tänään käynyt sillä yhdellä nähtävyydellä. Nyt tulin tänne. Tän jälkeen mä en varmaankaan tänään enää mene muihin paikkoihin. Syystä, että kello on varmaan 5, kun mä oon lähdössä täältä. Ei toki mulla tästä majapaikkaan ole varmaan kuin puolen tunnin ajomatka. Mutta en ole tänään syönyt vielä. Mä en ole juonut kuin aamukahvia ja yhden riisipiirakan sen kanssa aamu 8. Ja meinasin mennä siinä Kalajoen Hiekkasärkillä sijaitsevaan kiinalaiseen ravintolaan tänään syömään. Minä suuntaan nokkani sinne. Ja nyt muuten tultiin tähän järven rantaan takaisin. Tuolta päinvastaista rantaa pitkin mentiin tuossa aikaisemmin. Ja nyt ollaan tällä puolella, mihin tuuli osuu. Varmaan huomaatte heti eron, mikä on ero, kun tultiin tuolta vähän metsän suojista tähän. Kyllä nimittäin tuuli huutaa ainakin mun korviin. Vesistön kuormituksista asiaa. Ei tää tuuli vissiin laantumaan päin ole ainakaan. Yritetään pitää kättä vähän mikrofoni eessä, jos se ees auttaisi hiukan, ei toivottavasti. Sillä kuitenkin yritän pitää, että mun puheääni menisi mikille asti, että se ei sitten taas mene ohi. No niin, siellähän sitä suota näkyy. Tossa muuten aikaisemmin tänään, niin kun olin siellä yhdellä nähtävyyskohteella, niin näin hirviperheen. Sillä videolla tulee kuvaakin siihen videolle siitä porukasta hyvin kaukaa otettuna kyllä. Eikä kaikki hirvet taltioinut kuvaan, kun siinä vaiheessa kun mä huomasin ne, niin ne oli jo menossa siitä aukealta metsän puolelle. Ja muutama ensimmäinen kerkesi sinne menee, mutta 2-3 hirveä tarttu kuitenkin kuvaankin. Joo, tämmönen. Siitä on varmaan, vaikka meitsäkin luonnossa liikkuu paljon, niin siitä on vuosia, kun olen viimeksi nähnyt hirven. Taitaa itse asiassa edellinen kerta olla sillä, että oli aika lähellä, ettei se osunut auton keulaan. Silloin oli onneksi pieni mutkainen hiekkatie ja vauhti todella hiljainen, mutta se pomppasi oikealta puolelta yhtäkkiä oja yli tielle. Huomasin vasta siinä vaiheessa, kun kuono näkyi. Mutta jäi siinä ehkä 3 metriä väliä, ettei osunut kuono ja meikäläisen silloinen auto yhteen. Mutta se hirvitarinasta. Taas on hyvä juttu, että oikeasti mennään täältä vähän kiertäen toi märinkohta. Niin hyvä juttu taas, että on nämä vedenpitämät kengät, kun tuossa oli taas ihan märkä. Nyt kun tultiin vähän tänne tuulensuojaan taas, niin hienosti
lainehtii tuo heinä. Ja nyt ne tuulimyllyt, mitkä näkyy etuoikealla aikanaan, niin ne näkyy nyt tuolla. Mut kyllä tonne kun katsoo puiden välistä, niin kyllä Suojärveä vielä pitkälle jatkuu, et ei me vielä ruveta olemaan lähelläkään polun loppua mielestäni. Tuolla jossakin se on se paikka, mistä lähettiin. Ja kun silloin olisi tosiaan oksannut katsoa, missä päin toi Arska oli, niin olisi suunnilleen osannut koko ajan ajatella, mihin päin se nokka nyt osoittelee Timopojalla. Ja kun puhuin siitä, että ei ole niinku sillä, että olisi kauhean kuljetun näköinen tää polku, niin kattokaa nyt miten tässäkin varvut peittää hienosti koko polun. Siitä voi sanoa, että ei tätä nyt ihan niin kuin jonossa asti ihmisiä ole kulkemassa täällä polulla. Ja tuolta nyt, mennäänköhän me lähemmäksi, en tiedä. Tuolla nyt näkyy se, että minkä verran vettä tuossa järven keskellä on näkyvissä. Muuten se on jo täysin heinikkoitunut ja soistunut. Vielä kun osaisi suomen kielen, niin olisi ihan hyvä. Muita kieliä meikäläinen ei sitten osaakaan kuin suomeen heikosti. Tällä on pärjätty ja pärjätään loppuelämä toivottavasti. Tai kyllä ihan varmaan loppuelämä, koska sehän loppuu sitten, kun sitten ei enää tarvitse pärjätä. No, se oli synkkää väliä. Se on ainoa asia oikeastaan, mikä koulun käynnissä itseä harmittaa, että kun ei meinannut millään ne kielet jäädä päähän, niin ei sitten jaksanut niitä pändätä ja se on harmittanut. Olisi hienoa, kun osaisi edes sen englannin kunnolla. Voisi sitä tietysti näin vanhemmalla kielellä opiskella ja mä yritinkin joskus tuossa aikanaan, mutta kun ei se vaan tartu. Mulla on aina ollut noin matemaattiset jutut huomattavasti helpompia kuin mitä kielelliset jutut. Ne tarttu sitten aikanaan matiikat ja fysiikat ja kemiat päähän, vaikkei edes opiskellut. Ne meni ihan vahingossa. No joo, se taas meikäläisen koulukäynnistä. Tällainen, kun mä kuvailen tätä koko polkua teille, kun taas loppuu niin sanotusti itse aiheesta puhumisen sisältö, niin tulee höpistyä sitten kaikkea muuta. Mutta eihän se haittaa. Toivottavasti se jotain kiinnostaa niin paljon, että jaksaa kuunnella ja katsella. Ja jos ei jaksa kuunnella, niin sitten hän saa äänet pois ja kattelee pelkästään. No, tulihan tää paljon lähemmäs täältä. Nyt toi näkyy varmaan paremmin toi, minkä verran tossa on vettä. Tuon verran Ja pian mulle varmaan, niin kuin sullekin, selkeää se asia, että tuleeko tää polku, se rengasreittinsä päätökseen siinä pitkospuilla suolla vai tuleeko tää siihen hiekkatielle sieltä toiselta puolelta. Mutta tällä hetkellä kun katsoo kuinka lähellä rantaa ollaan, niin uskaltaisin lähteä veikkaamaan, että minä saavun niin kuin sinäkin niin rengasreitin päätepisteeseen siinä pitkospuilla, missä sitä kurkkailinkin sitä kylttiä vähän. Koska ei noista nyt jossakin vaiheessa, vaikka se nyt tietysti oli päättyvä tie, mutta ei se tohon ole päättymässä, niin jossakin vaiheessa olisi pitänyt mennä sen tien toiselle puolelle, kerta ollaan näin lähellä rantaa. Toki saattahan tää vielä mennä tonne oikealle päin enemmän ja sitten se tien pää jää tohon rannan ja polun väliin. Mut kun siinä tienkäyttäjistä luki sitten taas jotakin siihen Jylhäjärveen, että Jylhän käyttäjille se portin läpiajaminen tai sen avaaminen ja siitä ajaminen on sallittu vain Jylhän käyttäjille,
niin se jylhä on varmaan joku, veikkaan, kalastusmaja tai retkeilymaja tai joku tämmönen yhdistyksen tila tai muu vastaava. Ja nimestään päätellen se oli sitten se Jylhäjärven rannalla. Mutta toisaalta niinhän mä päättelin tämän polunkin nimestä päätellen kiertävän Jylhäjärven. Mutta eipä kiertänyt. Ehkä parempi niin. Toi Soinenjärvi on kyllä hienon näköinen. Varsinkin siinä kun se tuulessa aaltoilee toi kullanvärinen heinä. Niin todella kivan näköistä. Joo, ja kyllä tää polku nyt kaartelee niin kuin enemmän ja enemmän niin, että uskaltanen väittää meidän tulevan, mähän melkein laula, niin uskaltaisin väittää meidän tulevan siihen Pitkospuun päihin kohtaan. Ainakin täältä tulee jotakin puurakennelmaa, vähän enemmän ja vähemmän, ja taas lentomuurahaista. Tässä on tämmönen tähän mennessä alueen isoin kivi. Ja tässä on taas näitä vanhoja pitkoksia, mitkä on rikki. Pirun pelto. Okei, täälläkin on semmonen. Noita pirun peltoja on aina siellä täällä. Tää ei ole nyt mikään iso, mutta hetkinen, muistasinko mä mikä kansallispuisto se oli, missä olin 2-3 vuotta sitten. Hetkinen, en muista nyt nimeä, en sitten millään, mutta siellä oli siis muutama aivan valtavan kokoinen pirunpelto. Ja sitten niin, että ne oli korkealla kasalla ne kivet ja niitä ei ollut aluskasvillisuus yhtään peittänyt. Et ne oli kyllä, ja kun se oli, väittäisin, että silloin se isoin oli jotakin useampia satoja metrejä pitkä ja 50 metriä leveä. Siitä ei löydy videoa tältä kanavalta. Siitä on niin monta vuotta aikaa, että silloin mä en muuta kuvaillut kuin vähän ehkä valokuvia omaa arkistoon. Siitä et valitettavasti pääse videoa kattoon. Mut se on hetkinen. Olikohan mä silloin lomailemassa semmoisessa, kun ei ollut Pulkkajärvi. Pulkkajärvihän on pohjoisessa Rukan lähettyvillä, vaan no joo, en nyt muistele, kun en kerta muista. Mut joo, jossakin oltiin siellä mökkeilemässä rouvan kanssa ja käytiin siellä sitten useampanakin päivänä kävelemässä ja kansallispuistossa. Ja siellä oli isoja pirunpeltoja. No niin. Nyt sukellettiin kyllä taas aika paljolti tänne metsikköön ja tämmöiseen rämeisempään osaan. Mut nyt on taas aurinko tuo oikealla sivulla, mikä viittaisi siihen, että se on samalla puolella kuin mitä katselin tuolta järveltä, että olisi ollut alussa. Mutta enpä tiedä. Vanhaa metsää, no sitä se todella on. Ja siellä on nyt se Jylhäjärvi. Ja tuolla on se Partiojylhä. Riittäisikö meidän virta kävästä Partiojylhää kurkkaamassa? Mä en tiedä siis onko se on Jylhäjärvi vai onko se sitten Partiojylhäjärvi. Mutta mun mielestä niin järvelle on sanottu, että se on Jylhäjärvi. Mä en tiedä mikä toi Partiojylhä on. Tuolla on joku tommonen silta ja täällä on pitkospuuta, puikkiä ja nuria. Ehkä se Partiojylhä, se on, tuossa on rakennus. Rakennus, se on just niin kuin ajattelin, se on tämmönen joku ei minulle tarkoitettu kohde. Niin jätänpä menemättä, kun siellä oli, että se tiekin on vain sen käyttäjille ja minä en oo sen käyttäjä. Jätänpä sitten menemättä sinne, vaikka täällä siihen kyltti onkin. Mutta mennään me polkua yhä tänne suuntaan. Täällä on näitä kaatuneita puita. Osa on katkottu, että
polkua pääsee kulkemaan. Ja tässä on esimerkiksi taas yksi, mikä menee polun päältä sillä, että siitä ihan polun kohdalta ei ole asiaa. Mutta on, niin kuin siinä alussakin oli paljon kaatunutta puuta, niin on täälläkin. Ja kyllä se on aikalainen puhuri kävässy joskus, kun mikä on nää vetänyt. Nääkin on tässä nyt kaikki niin kuin käytännössä samaan suuntaan. Eli se on jonkun määrätyn puhurin aikaansaannoksia todennäköisesti kaikki. Niitä on nimittäin tässä paljon. Osa on mennyt rungosta poikki ja osa on kaatunut tollain juurineen. Se on tietysti tuolta päässyt yli puhaltamaan tuolta järven päältä, niin on ottanut sopivasti. Oho. Ja polku on aika kapea taas. Jos sanoisin yhdessä välissä, että se oli suurin kivi, mikä tähän mennessä on tullut reitillä vastaan, niin nyt se jää toiseksi. Tossa tulee suurempi. Ja siellä takana 2 muuta, tuossa ja tuolla, mitkä on ehkä molemmat suurempia kuin se edellinen. Jaha, tänne on tehty sitten tämmönen varmaan lintujen pongauspaikka. Tonne me jatketaan, mutta totta kai me käydään, kun tämmönen lava täällä on, niin tietysti me käydään siinä katsomassa ja ihailemassa hetki tätä soistunutta järveä. Jaha, ja nyt kun ollaan täällä ihan vastapäätä, silloin alussa näin 3 tuulimyllyä, niin tähän niitä näkyy sitten jo 6. Ja tuolla on toi vesialue. Tuolta jostakin se oli se kohta, mistä se nähtiin tähän asti parhaiten. Ja tuo kyltti me mielestäni nähtiin jo menomatkalla. Elikkä oltaisiko me kohta sitten ihan siinä, missä polku yhtyy takaisin siihen kohtaan, mistä se aloitimme. Tässä tulee taas lisää kylttejä. Nämä tietysti opastaa meitä, mihin suuntaan pitää mennä riippuen mihin on menossa. Partiojylhän portti 0,5 kilometriä ja Partiojylhä 100 metriä. Se vähän näkyy se rakennus tuolta. Ei mennä edelleenkä siihen, jos ei se kuulu meille. Mutta Partiojylhän portti. No siellä alussa oli se joku 2 kilometriä jotain. Siinä yhdessä kylti Partiojylhän portti. Niin nyt me ollaan sit siihen tulossa. Vai voiko se tarkoittaa sitä puomia, mikä oli siinä ajotiellä? Voisiko se tarkoittaa sitä toi Partiojylhän portti? Ei kai. Kai se joku muu on. Luontopolku jatkuu sinne, mutta Partiojylhän portti on niinku tonne. Joo, se on varmaan, kuulkaa se. Se on kuulemma varmaan se puomi. On se, että koko matka suunnilleen miettinyt aina välillä, että mikä mahtaa olla Partiojylhän portti. Ja sitten se onkin se puomi, minkä vieressä meillä on autoparkissa, tai siis mulla, sanon meillä, koska sinä siellä olet se toinen, kuka on mun matkassa täällä. Tai tietysti mä toivon, että tässäkin vaiheessa video on edelleen siellä matkassa muita. Hei, tulimme risteykseen. Siinä on P-merkki ja tonne me lähdettiin alun perin. Nyt me lähdetään tonne. Tässä vaiheessa kiepotetaan kamera ympäri. Täällä puiden narinaakin kuuluu, eikä ne rupea nyt kaatuille. Toivottavasti ei. No niin, tiedättekö mitä? Polku rupeaa olemaan käyty läpi, tai on käyty. Enää on tää paluu takas portille, puomille. Mutta sinnehän me mennään, tai minä
sä et joudu kävelemään sitä tiepätkää enää mun kanssa. Vaan mä sanon tässä vaiheessa, että kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun asti tämmösen eri lailla tehdyn luontopolkuvideon. Ja toivon niin vielä kertaalleen, että ääni oli edes kohtalainen tai nauhoittu edes kohtalaisena. Ja sanotaan vielä tähän samat kuin alkuunkin. Et jos et ole tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen, ja jos oot vasta löytänyt kanavan parin, niin käyhä tutkimassa, mitä täältä löytyy. Mut me nähdään seuraavan videon parissa, ja se on morjens!